Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa luonnolla numero 13. Meillä on pari aihetta tänään, mistä ajattelin puhua. Ensimmäisenä niistä käydään läpi tämmöinen muokattavien merkkijonojen käsite, eli niin sanottu string builder-tyyppi C#:issa. Mistä on kysymys muokattavissa merkkijonoissa? Eli C#-kielessä me ollaan tutustuttu nyt tähän mennessä näihin string-merkkijonoihin, ja ne ovat niin sanottuja muuttumattomia merkkijonoja. Eli kun meillä on tavoite tehdä merkkijono, jota ei muokata siinä ohjelman suorituksen aikana, niin siihen tämmöiset string-tyyppiset oliot kelpaavat erinomaisen hyvin. Se tarjoaa sinne tavallaan siellä toteutustasolla, siellä C#-kielen toteutuksen tasolla sellaisen mekanismin, joka takaa sen, että se olio ei siellä tietokoneen keskusmuistissa pääse muuttumaan, ja se tarjoaa sitten tietynlaisia nopeusetuja. Kuitenkin jos me muokataan tätä merkkijonoa ja esimerkiksi lisätään sinne merkkijonon perään jokin toinen merkkijonon pätkä, niin se tarkoittaa sitä, että jokaisella muokkauksella syntyy uusi olio, ja tämä on sitten aika hidas operaatio. Mikäli merkkijono on tarpeen muokata toistuvasti, esimerkiksi liittää merkkijona yhteen tai tehdä muita operaatioita sille merkkijonolle, poistaa sieltä välistä tai korvata jotain merkkejä, niin se on silloin laskennallisesti eli tietokoneen kannalta tehokkaampaa käyttää tällaista muokattavaa tai muuttuvaa merkkijonoa, ja näitä kutsutaan ohjelmointitermejä käyttää niin immutable ja mutable tyypeiksi. Ja nyt tämä string-tyyppinen asia, string-tyyppinen oli on nimenomaan immutable, ja sitten tämä string builder on tällainen muuttuva eli mutable. Ja kuten sanoin, niin C#:issa tämän muuttuvan merkkijonon tyyppi on string builder, ja jossakin ohjelmointikielissä ei erikseen ole muuttuvia ja muuttumattomia merkkijonoja, mutta nyt tämä string builder on nyt sitten tässä C#:issa tällainen muuttuva jono. Ja nämä soveltuu tiettyihin hieman erilaisiin tilanteisiin, ja nimenomaan, kuten sanoin, niin tuon muuttuvan tavallaan, että jos meillä täytyy muokata sitä merkkijonoa, niin silloin se käyttö on huomattavasti nopeampaa kuin string-tyypin käyttö. Ja otetaan tästä nyt sitten esimerkki tuolla Riderin puolella, eli tässä mulla nyt on alustettu ensinnäkin projekti ja sitten tänne string builder-tyyppinen olio, jolle mä oon antanut nimen SB, ja nyt Rideri tässä uikuttaa niin, että missing references bla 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 ja punakynä heiluu. Painetaan tuolta lampun kuvasta ja klikataan, että import missing references in file, joka sitten tänne ylös meille liittää tarvittavan using-lauseen. Mä sen ihan tarkoituksella otin tuosta pois aikaisemmin, mutta se käsittääkseni siellä console main tyyppisissä projekteissa kyllä oletuksena tuo using-lause on, mutta mä nyt otin sen pois, jotta nähdään niin, että tämä aiheuttaa käännösvirheen, eli se vaatii sen yhden importin tai usingin tuonne ylös. Mutta hyvä, eli nyt lähdetään tekemään sitten sitä string builder olion lisäystä, eli no oikeastaan ennen kuin tehdään mitään, niin mä voisin laittaa tuosta debuggerin päälle ja katsoa, että miltä toi näyttää siellä debuggerissa, eli kun mä olen tommoisen olion siellä luonut, niin se on tyhjä sisällöltään, ja siellä vaan näkyy niin, että SB on tämmöinen string builder-tyyppinen kapistus, sen capacity ja length on jotakin, ja täällä on hirveästi kaikenlaisia ominaisuuksia, joita tuommoisella tavanomaisella string-oliolla ei olekaan. Katsotaan hieman myöhemmin, että mitä nämä nyt sitten tarkoittaa, mutta joka tapauksessa niin nyt lähdetään tätä string builderia tähän nyt sitten ikään kuin täyttämään, eli lisäämään sinne loppuun asioita, ja mä lisään sinne loppuun nyt ensimmäisenä ihan vaan Antti Jussi, eli append-metodia käyttäen lisätään sinne merkkionon loppuun tommoinen merkkionon pätkä, eli nyt tässä siis huomio, että jos mä yrittäisin tällä tavalla plus on operaattoria käyttämällä lisätä, niin tämä ei onnistu, eli tämä SP vaatii erityisen append-metodin kutsu, jos sinne loppuun halutaan jotakin laittaa. Okei, no nyt sinne on laitettu Antti Jussi loppuun ja katsotaan nyt miltä debuggerissa näyttää, eli nyt siellä on sitten sisältönä myöskin Antti Jussi. Tämä näyttää vähän erilaiselta kuin mitä string-olio näyttäisi. Laitetaanpa siihen nyt vertailun vuoksi ihan perusstringi, vaikkapa S-niminen ja sinne samanmoinen sisältö ja katsotaan, että miten nyt tuolta debuggerin näkökulmasta näiden eroavaisuudet on. Eli ei siinä nyt hirveästi eroa muuta kuin vaan se, että tyyppi on siinä eri. Ja sitten tässä SP:n tapauksessa sitä sisältöä ei näytetäkään noissa lainausmerkkien sisällä, eli tämä lainausmerkeillä varustettu arvon näyttäminen on varattu tässä C# niin
tässä näyttimessä siis debuggerin näkökulmasta näille string-tyyppisille kapistuksille. Mutta hyvä, eli nyt sitten mietitään, että mitä me nyt voidaan tällä SB:llä oikeastaan tehdä. No totta kai me voidaan se perinteiseen tapaan ensinnäkin tulostaa tuonne konsoli-ikkunaan, ja mä nyt laitan ihan tuolla tavanomaisella console WriteLinella sen sinne näkyviin, eli tämä console WriteLine pystyy ottamaan vastaan myöskin SB-olion ja tulostamaan sitten sen SB-olion sisältämän, merkkijonon, eli stringin. Se, mitä siellä pellin alla tapahtuu, niin se itse asiassa muuttaa ton sitten loppujen lopuksi nimenomaan string-olioksi, joka voidaan sitten siellä WriteLinella näyttää, mutta se on nyt tavallaan vähän sivuseikkaa. Mutta tosissaan mulla nyt, jos nyt otetaan tuo vielä tuolta esille, toi string s, laitetaanpa se tuohon seuraavalle riville. Noin, eli se mitä tässä nyt tapahtuu, kun mä näin sanon, että lisätäänpä sinne s perään lakanen, niin itse asiassa on asia, joka synnyttää uuden olion, niin sitä on pikkuisen ehkä vaikea nyt tässä demonstroida, että mitä siinä itse asiassa niin kuin pellin alla tapahtuu, mutta jos me nyt yritetään edes, eli laitetaanpas tuohon breakpointti, eli 14 riville, joka tarkoittaa sitä, että tämä 14 rivi on tulossa seuraavaksi suoritusvuoroon, niin mä nyt yritän katsoa, että miten se näkyisi täällä debuggerissa, ja tässä on 2 tapaa, miten sitä voidaan tarkastella, eli ensinnäkin tässä S-olion päällä mä voin klikata hiiren oikea ja laittaa tätä mark object, jolloin tälle tulee tämmöinen ikkuna, josta mä voin niin merkata sen tämmöisellä erityisellä värillä. Eli nyt siellä on sitten punainen tuommoinen S-kirjain, joka merkkaa sitä, että hei, tämä olio on nyt merkattu S-llä. Okei. No mitä se nyt tarkoittaa? Tässä tarkoittaa sitä, että kun mä klikkaan F10, eli laitan step over, eli step over tuossa, eli vieritän tämän eteenpäin siten, että toi rivi 14 tulee suoritetuksi, niin nyt se punainen S, mikä siellä oli, niin itse asiassa hävisi. Eli tämä tarkoittaa nyt sitä niin, että se oli jo Antti Jussi sisällöllä, niin tämä S ei enää osoitakaan siihen Antti Jussi olioon, vaan syntyi uusi olio, ja tämä S osoittaa nyt siihen. Ja nyt jos mä merkkaan sen taas tämän objektin, niin se on itse asiassa eri kuin se alkuperäinen S-llä merkattu olio. Ehkä mä olisin voinut nimetä tämän markerin tässä nyt jollain muulla, kun se nyt on täysin sama kuin tai oli täysin sama kuin toi oliomuuttujan nimi. Mutta että tästä nyt on tietysti ehkä vähän vaikea sitä tulkita, mutta siellä pellin alla siitä on syntynyt uusi olio. Katsotaan toinen tapa, miten sitä voidaan tarkastella. Eli klikataan uudestaan ohjelma käyntiin, ja täällä on tällainen näkymä kuin memory. Ja jos mä klikkaan tuosta load classes, niin mä saan näkyville sen, että kuinka monta erilaista system stringiä mulla siellä on, ja siellä pellin alla C-Sharpissa itse asiassa syntyy aika paljon erilaisia string-olioita. Jos mä tuosta klikkaan, niin mä näen, että mitä kaikkia string-olioita sinne on syntynyt, ja näitä käytetään tässä tavallaan C-Sharpin ajonaikaisessa ympäristössä sitten erilaisiin tilanteisiin, kuten esimerkiksi näyttämään kuukausien nimiä. Eli täällä on ehkä nyt semmoisia asioita, mitä nyt ei tarvitse todellakaan tietää, mutta tämmöisiä asioita sieltä muistista itse asiassa on jo varattu valmiiksi, kun me tämä C-Sharp-ohjelma käynnistetään. Jos me viedään tätä ihan loppuun, niin siellä Show More-painikkeesta me saadaan se Antti Jussi näkyville, eli siellä on itse asiassa 2 kertaa varattu toi Antti Jussi sana. Mä en ole aivan 100% varma, että miksi se nyt on 2 kertaa varattu, mutta nyt jos mä klikkaan tosta sen step overin noin, niin tämä näkymä tässä hieman päivittyy, ja sen takia sitä ei oletuksena näytetä, kun sitä ei haluta niin kuin tässä debuggerissa oletuksena näyttää, mutta jos mä klikkaan siitä, niin täältä tulee että diff plus 2, eli se tarkoittaa sitä, että otetaan päästä pois, niin näkyykin jotain. Eli siellä diff plus 2 tarkoittaa sitä, että tämän ohjelman suorituksen aikana varattiin tavallaan kaksi muistipaikkaa sieltä muistista lisää. Ja nyt jos me käytäisiin uudestaan katsomassa sitä, mitä täällä system stringissä nyt on, tuplaklikkaamalla sitä ja viedään taas tää tänne ihan alas, ihan alas, niin siellä on Antti Jussi edelleen, niin sitten on Antti Jussi Lakanen. Ja mulle ehkä aavistuksen hämäräksi nyt jää se, että miksi sitä Lakanen sisältöistä merkkijonoa ei tässä näy. Mä en osaa nyt sitä itse asiassa suoraan selittää. Se varmaan liittyy siihen niin, että miten tämä C-Sharpin ajonaikainen ympäristö nyt jotenkin tekee pieniä optimointeja siellä taustalla. Mutta pointti on nyt se, että siellä on nyt useampi olio, vaikka itse asiassa mulla on tuossa tasan tarkkaan ajatuksena ja toiveena niin, että mulla olisi yksi merkkijono, jonka sisältö on Antti Jussi Lakanen.
Ja näin toimimalla sitten, näin muuttamalla tätä string-oliota, tässä me muutettiin sitä 1 kertaa, mutta jos me muutettaisiin sitä useamman kerran, niin me tulemme synnyttäneeksi uusia olioita, jotka itse asiassa ovat täysin turhia. Tehdäänpäs nyt tämä vielä vähän ilmeisemmäksi. Eli laitetaan sinne toi viiva erikseen ja sitten laitetaan vielä Jussikin erikseen ja sitten me voitaisiin tietysti laittaa vaikka se välilyöntikin sinne erikseen ja sitten vielä kertaalleen toi sukunimi. Että tavallaan tollaisista palikoista se mun nimi loppujen lopuksi rakentuu ja jossakin järjestelmässä voisi ajatella niin, että tuommoiset pikku merkkionon palaset loppujen lopuksi kuitenkin olisi tarpeen synnyttää. Niin katsotaanpas nyt, miltä toi memorinäkymä näyttää. Mä menin suoraan tuonne riville 18 tässä. Katsotaan, että toimiiko tämä mun demonstraatio nyt siten, kun olin ajatellut. Mennäänpäs nyt taas sinne loppuun. Eli nyt siellä näkyy taas niin kuin tosi monta erilaista merkkiä. Nyt jostain syystä ehkä se miinusmerkki viiva saattaa olla niin kuin valmiina siellä C-sharpin syövereissä jossain vaan olemassa, niin se käyttää tavallaan sitä, eikä niin kuin uudestaan luo sitä minun tässä rivillä 14 tekemääni miinusmerkkijonoa. Samoin välilyöntiä niin kuin ei uudestaan luoda tänne, mutta tuossa näkyy oikein hyvin, että mulla on Antti Jussi ja sitten Antti Jussi välilyönti sisältöiset merkkionot ja täysin turhaan käytetty tietokoneen keskusmuistia 64, vai paljon tuossa on? 50, hetkinen, siinä on itse 48 tavua nähtävästi. Hetkinen. Nyt en osaakaan äkkiseltään laskea. Tämä on heksa. Onko tämä heksalukuna? Enpä lähde arvailemaan niitä, paljonko tuossa on sieltä muistista kapasiteettia nyt loppujen lopuksi lähetty ottamaan. Se saattaa olla 64 bittiä kuitenkin. Joka tapauksessa paljon ylimääräistä työtä tehty, minkä tekeminen ei ole tarpeen. No tämä nyt on tietysti tämmöinen hyvin synteettinen ja ikään kuin teennäinen esimerkki, mutta katsotaan, että jos saataisiin tähän vähän jotain ikään kuin näkyvämpää vielä ja mielekkäämpää sillä tavalla, että päästäisiin tekemään semmoista vertailua, että mitä eroa näissä loppujen lopuksi on. Eli tehdään 2 jonoa, tehdään jono, jonka sisältö on A, ja tämän tyyppi on nyt ihan se perinteinen string-tyyppi, ja sitten string builder, annetaan sille nimeksi jono 2, ja samanmoinen sisältö sinne kuitenkin siten, että alustetaan se tällä string builderille tyypillisellä tavalla, tai oikeastaan ominaisella tavalla, mutta joka tapauksessa merkki on A sinnekin sisällöksi. Ja nyt ruvetaan pyörittämään sitten vähän useampia kertoja näitä mutaatioita, eli muuttumisia, ja tehdään tähän yksi tämmöinen vakio, joka nyt määrittelee sitä, että kuinka monta kertaa näitä pyörittelyjä kautta muuttumisia tehdään, ja asetetaan se nyt aluksi arvoon 0. Ja se, mitä mä haluan toistaa, montako kertaa, montako muuttujan osoittamaa kertaa, on se, että mä lisään siihen jono 1 nytten jotakin, ja se voisi olla nyt vaikkapa ihan yksinkertaisesti A-merkki, ja sitten vaikkapa toi I muuttujan osoittama määrä, eli tavallaan se kierrosluku, mitä ollaan menossa. Eli ensimmäisen kierroksen jälkeen mulla olisi siinä jono 1 sisältönä AA0, ja sitten toisen kierroksen päätteeksi se olisi AA0, A1, ja sitten seuraavan kierroksen päätteeksi se taas kasvaisi sinne loppuun päin. Näin, eli sinne tulisi aina A ja sitten se kierroksen luku sinne perään. Eli laitetaan tuohon nyt vähän pitempi selitys, eli ekan kierroksen suorittamisen jälkeen tokan kierroksen ja niin edelleen. Ja nyt sitten ajatus olisi niin, että katsotaan kauanko tähän menee aikaa. Ja tätä ajastusta varten niin mä teen tämmöisen pienen ajastin olion tänne. Eli C-sharpista löytyy tämmöinen valmis stopwatch, vähän niin kuin kello-olio, jota voi ottaa käyttöön ja laittaa ajastimen päälle, jotta saadaan selville, että kuinka kauan tähän 1000 kierroksen operaatioon menee. Mä nyt copypasteen tuosta ajan voittamiseksi valmista mallikoodia. Eli laitetaan kello pois päältä lopuksi ja sitten katsotaan, että kuinka kauan millisekunteina eli tuhannesosasekunteina tähän operaatioon nyt loppujen lopuksi meni. Ja sitten tulostetaan tätä string-olioita käyttäessä tähän meni näin monta millisekuntia aikaa. Eli mulla on siinä nyt 1000 mutaatiota ja katsotaan kauanko tähän menee. Ja mä laitan tämän nyt F5 käyntiin, eli tässä niin sanotussa debuggausmoodissa. Se on periaatteessa aavistuksen verran hitaampi kuin semmoinen niin sanottu release mode. Katsotaan sitten myöhemmin, että onko tarvetta käyttää siinä release moodissa. Mutta okei, 1000 mutaatiolla nyt ei vielä kovin paljon mennyt, eli 1 millisekunti, joka on 1/1000 sekunti. Mutta laitetaan vähän kierroksia lisää, vaikka 10 000 kertaa. Eli nyt voisi niinku yrittää arvata, että kauanko tuohon menee, että meneekö kenties 10 000
millisekuntia. Ja katsotaanpas kuinka paljon on. No okei, siinä nyt ei vielä mennyt loppujen lopuksi, niin eli mä 10-kertaistin tämän aineiston koon tai mutaatioiden määrän, niin mun aika kasvoi 40-kertaiseksi. No entäs jos mä vielä laitan tuohon 1 nollan lisää, niin arvaus voisi olla niin, että meneekö stringolioilla sitten aikaa tähän niin 420 millisekuntia, eikö se olisi aika luonteva arvaus, että tuo aikakin silloin 10-kertaistuu. Mutta jos mä nyt laitan tuosta tuon pelin käyntiin ja lähden katsomaan, että kuinka kauan 100 000 kierrokseen nyt itse asiassa tätä aikaa kuluu, niin näyttäisi siltä, että sitä kuluu enemmän kuin se 420 millisekuntia. Itse asiassa aikaa meni 8 sekuntia, vaikka mulla on nyt suhteellisen tehokas tietokone tässä onkin. Otetaan vähän noita kierroksia pois, niin tämä mun kone ei jää ihan jumiin, voi tuo striimikin siitä vähän kärsiä. Ja lähdetään sitten tekemään tätä toisella tavalla, eli niillä string builder-olioille, ja selostetaan sitten vähän lopuksi lisää, että mitä tuossa itse asiassa tapahtuu. Mä alustan tai käynnistän uuden kellon siitä ja laitan uuden silmukan pyörähtämään jälleen kerran sen montako luvun osoittaman määrän verran. Ja sitten käytetään nyt tällä kertaa sitä jono 2, eli appendataan sinne tavaraa ja sinne laitetaan nyt A-merkki ja sen lisäksi, kuten tuossa äskenkin, niin laitetaan sinne se i-muuttujan osoittamaan lukuun, niin saadaan synnytettyä täsmälleen samanlainen tilanne kuin mitä tuossa edellisessäkin versiossa oli. Sitten laitetaan kello pois päältä ja otetaan millisekunnit talteen ja tulostetaan, että kuinka kauan string builder oli, jolla tähän meni aikaa. Hyvä. Eli nyt meillä on siellä kierroksia menossa se 10 000 kertaa ja katsotaan, mitä F5 sieltä näkyy. Eli string-olioilla meni 41 millisekuntia, string builder-olioilla 0,1, eli jo tässä havaitsemme aika ison eron. Mutta jos me nyt uskalletaan tuonne laittaa se 1 nolla vielä lisää, äskenhän siihen meni string-olioilla 8 sekuntia, ja string builder-olioilla nyt varmaan tietysti kaikki arvaa, että siihen menee vähemmän aikaa. Katsotaan kuinka paljon vähemmän. ,4 millisekuntia tässä näköjään tämmöistä satunnaisvaihtelua jonkun verran on. String-olioilla siihen tällä kertaa meni 9 sekuntia, ja okei, tietysti nyt sitten joku saattaa sanoa, että no hei, sä et ajanut tätä siinä release-moodissa, mikä on se nopeampi moodi, missä ei ikään kuin tutkita niitä debuggaustietoja sieltä koodin ajon aikana ja laitetaan run toiminnolla tämä käyntiin, niin no niin kuin teoreettisella tasolla ainakin tilanteen pitäisi olla nopeampi, mutta eipä se niillä string-olioilla kovin paljon nopeampi ole. Katsotaan paljonko siihen menee, itse asiassa menee vähän jopa enemmän aikaa, melkein 10 sekuntia. Eli näyttäisi siltä niin, että jos nyt tuohon vähän yritän tuhertaa tätä asiaa, että jos meidän niin kuin aineiston koko kasvaa, eli jos sanotaan, että meillä on vaikka 1 aineiston osainen, niin sitten meillä on 10 aineiston osasta ja sitten meillä on 100 aineiston pituus, tavallaan nyt tässä tämä kierrosten määrä ikään kuin 10-kertaistuisi, niin se aika, mikä näitä string-oliolla käytettäessä tähän ohjelman suoritukseen menee, ei ole lineaarinen, vaan se on jotakin tämän tapaista. Eli mitä enemmän mulla se aineiston koko siellä kasvaa, toisin sanoen kuinka paljon niitä kierroksia tulee lisää, niin tämä aikavaativuus ei kasva samassa suhteessa. Eli jos tämä Y-akseli nyt kuvaisi sitä aikaa, kuinka paljon tämä ohjelman suorittamiseen menee, niin se räjähtää käsiin. Sen sijaan tuolla string builderia käytettäessä, niin se aikavaativuus, eli tietokoneen ohjelman suorittamisen vaativa aika olisi jotakin käydä ehkä ton näköistä, eli mitä enemmän aineistoa on, niin sitä vähemmän se kasvaa. Mutta noista aikavaativuusasioista puhutaan Algoritmit 1-kurssilla enemmän ja Ohjelmointi 2 sivutaan aihetta vähän myöskin, että ehkä tämän karkean tason esimerkin idea nyt on teille hahmottaa vaan sitä niin, että jos tarvitsee merkkijonoja muokata, niin älä käytä stringiä, vaan käytä string builderia. Ja kuten tuossa sanoin aikaisemmin, niin joissakin ohjelmointikielissä tämmöisiä ei ole erikseen määritelty, että on vain yksi merkkijono-olio, jota käytetään, ja sitten jos tarvitsee erikseen erityistä muuttumatonta merkkijono-oliota, niin sitten sille saattaa olla joko tehtävä itse se tietorakenne tai sitten käytettävä jotakin kirjastoa. Tämä on aika tyypillistä nykyään, että
Että jos tarvii erikseen muuttumatonta tai muuttuvaa jotakin juttua, oli se sitten merkkijono tai joku muu tietorakenne tai tyyppi, niin siihen sitten tarvii niitä kirjastoja käyttää, mutta C-Sharpissa nämä on valmiiksi määritelty tänne C-Sharp-kieleen mukaan. Nämä kaksi tyyppiä monesti hyödyllisiä ovat kyllä. No niin. No siinä oli lyhyt esimerkki nyt näistä muuttuvista merkkionoista ja näiden käyttöä nyt sitten harjoitellaan tuossa tämän viikon demoissa. Mennään seuraavaan asiaan ja puhutaan moniulotteisista taulukoista. Eli mitä ovat moniulotteiset taulukot? No ensinnäkin taulukolla voi olla useita ulottuvuuksia. Nythän me ollaan tähän asti käsitelty vain taulukoita, jossa on ikään kuin yksi rivi niin sanotusti. Eli tilanteita, jossa meillä on tavallaan yhdessä dimensiossa vaan asioita. Meillä alkaa joku tietorakenne ja sitten sitä ikään kuin järjestyksessä ollaan pystytty käymään läpi alusta loppuun ja suunta on aina vasemmalta oikealle ollut. Ja tässä nyt on yksi esimerkki tällaisesta yksiulotteisesta tietorakenteesta, jossa on meillä se selkeästi nyt kokonaislukuja, ja nythän näitä voidaan ikään kuin indeksoida tuolta vasemmalta oikealle päin, siten, että se aivan vasemmanpuolimaisin alki on indeksissä 0, sitten 1, 2, 3 ja niin edelleen. Ja se vihoviimeinen tässä nyt on paikassa 3, joten tämän taulukon pituus on nyt 4, mutta mikään ei estä tekemästä näitä niin kuin useampaan dimensioon. Ja tässä on nyt esimerkki sitten kaksiulotteisesta taulukosta. Tässä meillä on rivejä ja meillä on sarakkeita, aika tuommoisen tyypillisen Excel-sheetin näköinen taulukko. Eli tässä meillä on rivejä, rivit 0, 1, 2, 3, ja sitten meillä on sarakkeita, sarakkeet 0, 1. Ja tästä niin kuin voidaan nyt hahmottaa, että vaikkapa riville 2, sarakkeessa 1, niin meillä on tuolla luku 6. Eli siinä mielessä nyt mitään kovin spesiaalia ei tässä ole verrattuna tuohon yksulotteisen taulukon tapaukseen, mutta toki meillä on sekä rivejä että sarakkeita, kun siinä edellisessä yksulotteisen tapauksessa meillä oli tavallaan vähän niin kuin vain sarakkeita, mutta joo. No siinä on nyt sitten koodina tuo sama esimerkki, eli me voidaan alustaa tommonen kaksiulotteinen taulukko sanomalla int, nimenomaan kokonaislukutaulukko sanomalla int haka, mutta sinne hakasulkeiden väliin tuleekin pilkku. Ja se pilkku tarkoittaa sitä, että tässä meillä kaksi ulottuvaisuutta, ja sitten se pilkku tavallaan tarkoittaa, että sen pilkun vasemmalle puolelle tulee jotakin ja oikealle puolelle tulee jotakin. No, tuossa on nyt esimerkki sitten siitä, että miten se siellä koodissa tosissaan kirjoitettaisiin auki tuo kyseinen taulukko, ja kuten tuossa äsken jo sanoin, niin sieltä se riviltä 2 ja sarakkeesta 1, toi 6 voitaisiin nyt sitten ottaa ulos. Periaatteessa hyvin samanlainen syntaksi kuin mitä yksiulotteistenkin taulukoiden tapauksessa, mutta siinä nyt sitten käsitellään vaan kahta dimensiota, ja katsotaan nyt tuolla ihan Riderissa konkreettisesti, eli siinä mulla on nyt tehty toi kaksiulotteinen taulukko nyt tuonne Rideriin, ja nuo kyseiset luvut on nyt sinne pamautettu menemään, ja tässä niin jokainen rivi aina laitetaan tämmöisen aaltosulkeiden sisään, ja sitten sarakkeet, niin, eli tässä on niin ensimmäisen rivin ensimmäinen alkio, ja sitten ensimmäisen rivin toinen alkio, mikä on siinä sarakkeessa numero 1. Hyvä. Ja sitten rivejä erottelee nämä pilkut. Näin, eli tässä mulla on 4 riviä. Rivi-indeksi 0, rivi-indeksi 1, rivi-indeksi 2 ja rivi-indeksi 3. Ja sitten sieltä rivi-indeksissä 2 ja sarakkeessa 1, niin otetaan se alkio, joka nyt olisi sitten tässä se 6. Ja katsotaan, mitä se nyt tulostelee. No 6 sieltä tietysti pamahti ulos. No sitten me voidaan käydä muokkaamaan ihan niin kuin yksiulotteistenkin taulukoiden tapauksessa, niin voidaan näitä alkioita muokata. Ja siellä rivillä 3, paikassa 0, jos nyt katsotaan tuolta isosta kuvasta vielä, niin rivillä 3, sarakkeessa 0, meillä oli siellä luku 0, niin kuin tuolla näkyy, mutta jos me heitetään sinne 99, niin me tulemme muokanneeksi sitä taulukon sisältöä, ja voitaisiin tietysti paitsi tulostaa se nyt tuossa, niin katsoa kohta myöskin debuggerissa, mutta tulostetaan nyt ensin. Eli taulukko 2D, rivi 3, sarake 0, ja rivi-indeksi laitetaan aina ensimmäisenä, ja sitten vasta toi sarake-indeksi sen perään. Noin, eli sieltä saatiin sitä muokattua. No, katsotaan seuraavaksi tuolla debuggerissa, eli laitetaan tuohon riville 22 nyt breakpoint, ja
katsotaan, että miltä tuommoinen kaksiulotteinen matriisi nyt sitten näyttää täällä debuggerin näkökulmasta. Variables are not available. Jo mulla jäi näköjään tämä release-moodi päälle, niin täytyy tämä debug-konfiguraatio laittaa päälle. Oletuksenahan tämä debug-konfiguraatio on aina päällä, ja jos sitä ei ole päällä, niin silloin nämä breakpointit eivät täällä ikään kuin laukea. Mutta nyt mulla on debuggausmoodi päällä, ja saahan tämä auki. Eli siellä mulla on kaksulotteinen taulukko. Jos mä kolmiosta klikkaan sen auki, niin nähdään niin, että mulla on siellä 4 kappaletta ikään kuin alkioita niin sanotusti, ja kukin näistä alkioista nyt ovat niitä rivejä. Rivit 0, 1, 2, 3 ovat siinä, ja rivit saadaan auki tutulla tavalla tuosta kolmiosta avaamalla. Ja tässä nyt ei periaatteessa mitään sen ihmeempää ole, että samanlainen tietorakenne kuin yksiulotteinenkin taulukko, mutta nyt mulla on vaan siinä vähän enemmän tuota tilaa toimia. Okei, no mitä olisi taulukko 2D riviltä 3 sarakkeesta 2, jos nyt vielä tuota samaa taulukkoa tuossa käpistellään, niin silloinhan me yritettäisiin tässä päästä sellaiseen sarakeindeksiin, jota ei ole olemassa, ja tällaisen toiminnan tuloksena on ajonaikainen virhe, ja ohjelma siitä ei tietenkään tykkää, vaan kaatua pamahtaa menemään, ja voihan se nyt näyttää tuossa Riderissa vielä, eli jos yritettäisiin vaikkapa asettaa sinne jokin arvo, niin voisi tässä tietysti argumentoida niin, että mitä jos me sinne haluttaisiin laittaa tuollainen ikään kuin lisätä uusi alkio. Mutta kuten tuossa jo sanoin, niin ahdistus koittaa siinä ja system.index out of range exception sinänsä aika looginen ja havainnollinen on tämä virheilmoitus, mikä tästä ajon aikana tulee. Eli nythän niin kuin tavallaan sivuhuomautuksena sanon niin, että nythän kun me tässä kirjoitamme virheellistä koodia, niin me saamme täällä Riderissa nämä poikkeukset kiinni tälleen nätisti, ajonaikaiset virheet siis, ja voimme niitä lähteä käsittelemään. Mutta jos meille tosielämän tilanteessa oikeassa ohjelmassa tällainen virhe tulisi, niin sen käyttäjän näkökulmasta tapahtuisi ikään kuin kaatuminen, eli tämä ohjelma hajoaisi ja mä voin sen niin kuin sillä tavalla tässä nyt havainnoida, että jos mä klikkaan tämän ohjelman tästä auki ja hetkinen, katsotaanpas, tämä nyt tuli puolittain extemporeena tässä, mutta katsotaan nyt miltä se näyttää. Eli jos mä avaan tämän tästä terminaalissa tämän mun sovelluksen, eli nyt mulla on tuossa se alkuperäinen sovellus ja mä oon sen kääntänyt tuonne bin-kansioon ja sieltä löytyy debug-kansiosta se exe-tiedosto. Eli muokattavat merkkionot .exe, se löytyy tuolta, tämä on se ajettava Windows-ohjelma, eri käyttöjärjestelmissä se ajettava ohjelma saattaa näyttää aavistuksen erilaiselta, mutta nyt laitetaan tämä käyntiin ihan täältä niin kuin Windowsista, nythän mulla on tämä terminaali toki tässä Riderissa auki, mutta että jos nyt mulla olisi ihan Windowsin terminaali, niin eihän se ollut se muokattavat merkkinot, kun minä tietysti avasin väärän projektin, eli matriisit-projekti piti tietenkin avata. Tämä on taas pientä demo-efektusta tässä. No, eli matriisit.exe laitetaan siitä käyntiin sanomalla --matriisit.exe. Ja näin toimimalla käynnistämme tämän ohjelman ja sieltä sitten saamme tietysti sen saman poikkeusnäkymän aikaiseksi, eli system.index out of range exception. Ja jos nyt ajattelet itseäsi käyttäjänä ja saisit tuollaisen virheilmoituksen, niin kyllähän siinä tulisi aika pelottava olo, että mistä ihmeestä on kysymys, että index was outside the bounds of the array, niin jos vaikka pankkitilille yrittää tehdä siirtoa ja tuommoinen virhe tulee, niin kyllähän siinä paniikki voi iskeä. Eli tämmöiset virhetilanteet tietysti täytyy siellä tavallaan niin kuin kokeilla ja testata ja tutkia hyvin siellä ohjelmaa kehittäessä, että tällaista ei missään tapauksessa sitten pääsisi tapahtumaan. Eli nythän harmillista on se niin, että tästä ei tule käännösaikaista virhettä, vaan kyseessä on ajonaikainen virhe, joka ikään kuin löytyy vasta käytettäessä ohjelmaa. Näin. Hyvä. Käännösvirheet tietysti näkyy punakynällä täällä Riderissa. No joo, kysykää vaan, jos tulee tästä kysyttäviä, mutta mennään eteenpäin. No,
meidän ei tarvitse mitenkään jäädä niin kuin vielä niin kuin kaksiulotteisuuteen. Me voidaan tehdä kuinka moniulotteisia vaan. Tällaisten tosi moniulotteisten taulukoiden visualisointi alkaa olla haasteellista, mutta että jos nyt yrittäisin tähän jotakin sen tapaista tehdä, eli jos meillä nyt olisi tuossa tämmöinen 3x2 taulukko, jonka kussakin solussa olisi sitten vielä 2x2 matriiseja, niin nythän meillä olisi tässä ikään kuin neliulotteinen taulukko. Eli jokaisessa tämmöisen 3x2 matriisin sisällä olisi vielä 2x2 matriisi, niin sehän tarkoittaisi sitä, että mulla on rivi-indeksi, sarake-indeksi ja sitten mulla on vielä rivi ja sarake. Eli tavallaan 4 ulottuvuutta, jolla mä pääsen sitten käsiksi yksittäiseen tällaiseen lukuun, joita täällä nyt on näitä kokonaislukuja. Jos nyt ajatellaan vaikka tuosta tuon luvun 3, että mikä olisi tämän alkion indeksi, niin meidän täytyisi lähteä täältä ulkoa täältä päin liikkeelle. Eli meillä on täällä uloimmassa taulukossa nyt rivejä, ja sitten meillä on sarakkeita. No sitten meillä on vielä täällä rivejä ja sarakkeita, eli nyt tämän ison taulukon rivillä 2, sarakkeessa 0 ollaan menossa, ja sitten tämän pienemmän taulukon rivillä 0 ja sarakkeessa 1, eli silloin tarkoittaa sitä, että tämän kolmosen indeksi olisi 2001, ja se olisi se tavallaan pääsy sitten tuonne yksittäiseen alkioon, ja sitten me voitaisiin sieltä tulostaa tai tarvittaessa muokata kyseisen indeksin arvoa. Moniulotteisia taulukoita käytetään tosi paljon data-analyysissä, eli nyt tässä meidän tarpeissa ja meidän käyttötilanteissa puhutaan hyvin usein täällä Ohjelmointi 1-kurssilla vain 1- tai 2-ulotteisesta taulukosta, mutta on hyvin tyypillistä niin, että kun me käsitellään monimutkaista dataa, niin me tarvitaan myöskin moniulotteisia taulukoita. Sanotaan vaikkapa niin, että otetaan nyt vielä ehkä yksinkertainen analogia tähän, että jos me haluttaisiin rakentaa tietorakenne tai tietojärjestelmää kaikista jyväskyläläisistä kirjastoista ja niiden kirjastojen sisältämistä kirjoista, niin mehän voitaisiin ajatella, että yksi yksittäinen kirja on taulukko, eikö vaan? Eli siellä on merkkijono, joka on taulukko itsessään. No sitten siellä kirjastossa olisi tietysti monta kirjaa, jotenka meillä voisi olla taulukko, jossa kukin taulukon solu on aina yksi kirja, eikö vaan? Ja kukin näistä taulukoista sitten sisältäisi kirja 0, kirja 1, kirja 2, kirja 3 ja niin edelleen. Mutta tämä kirja 0 nyt oli jo taulukko itsessään, eli meillä olisi tässä jo nyt kaksiulotteinen taulukko. Kukin näistä taulukon soluista olisi kirja. No mitenkäs sitten, kun meillä on monta kirjastoa Jyväskylässä, niin totta kai näitä kirjastoja sitten pitäisi ryhmitellä, ja ne nyt voisivat sitten taas olla osaltaan rivejä tällaisessa taulukossa. Eli meillä olisi rivit 0, 1, 2, jossa kussakin alkiossa on sitten aina yhden kirjaston sisältämät kirjat. Eli nyt meillä olisi kolmiulottuvaisuutta tässä taulukossa. No entä jos me haluttaisiin koko Keski-Suomen kaikki kirjastot tähän samaan tietorakenteeseen, niin sitten meillä olisi Jyväskylän taulukot tai Jyväskylän kirjat yhdessä taulukossa, yhdessä solussa, ja sitten Jämsän kirjastot, niitäkin voisi olla monta, voisi taas olla yksi rivi tällaisessa. Eli kyllä tässä niin päästään hyvin äkkiä tavallaan siihen ajatukseen niin, että me tarvitaan meidän tietojen tallentamista varten monimutkaisempia tietorakenteita kuin vain sellaisen ikään kuin yksiulotteisen, missä meillä on jotakin lukuja tai merkkejä tai totuusarvoja. Eli ikään kuin oikean maailman ongelmiin tarvitaan kuitenkin monimutkaisempia tietorakenteita, ja tämä data-analyysi nyt on sitten hyvä esimerkki siitä. Mutta joo, palataan näihin kaksulotteisiin nyt, ja niitä tällä kurssilla enimmälti käsitellään. Ja kaksulotteisia taulukoita kutsutaan tyypillisesti matriisiksi, se tulee matematiikasta se termi, mutta että ohjelmoinnissakin monesti puhutaan matriiseista. No sitten vielä yksi tekninen huomio, eli kuten yksiulotteisissakin taulukoissa, niin myöskin näissä kaksiulotteisissa taulukoissa matriisissa voi olla vain yhden tyyppisiä alkioita. Eli jos mä nyt haluaisin tänne taulukko 2D heittää vaikkapa nyt riville 1, sarakkeeseen 2, vaikkapa nyt sanotaan merkkijonon, niin tämähän ei onnistu. Eli tästä tulee sitten käännösaikainen virhe, eli problems huutaa täällä punaista ja cannot convert source type string to target type int.
Eli me ollaan täällä määritelty niin, että meidän alkioiden tyyppi on int ja sitä ei voi tietysti nyt tässä kesken pelin muuttaa. Eli sinne taulukkoon ei voi monen tyyppisiä kaveruksia tallentaa. Lunttaan tuossa, että mitä pitikään tehdä seuraavaksi. Okei, eli lähdetään sitten tekemään vielä useampia taulukoita tähän näin ja katsotaan, että miten näitä taulukoita voidaan sitten samalla myöskin käsitellä. Tehdään vaihtelun vuoksi nyt tähän merkkijonotaulukko. Eli tämä on nyt ihan tämmöinen tavanomainen yksulotteinen taulukko, johon lisätään ikään kuin peräkkäin sitä tavaraa. Eli siellä mulla nyt on 3-paikkainen tai 3-alkioinen merkkijonotaulukko, jossa ensimmäisessä alkiossa on tommonen nimi ja toisessa alkiossa on tommonen ja sitten kolmannessa alkiossa on vielä tommonen. Mutta tämähän nyt voisi olla vähän monimutkaisempikin ja joskus voisi olla tarvetta tallentaa asiat kaksiulotteiseen taulukkoon sen takia, että ensimmäisessä sarakkeessa voisi olla sen henkilön etunimi ja toisessa sarakkeessa sukunimi, tai itse asiassa se voisi olla ehkä toisinpäin. Laitetaan sukunimi ja toisessa sarakkeessa sitten etunimi tai etunimet. Noin. Ja tehdään näin. Eli tehdään kaksiulotteinen taulukko, kaverit 2D. Ja nyt kun mä tiedän niin, että mulla on tässä 3 kaverusta käsittelyssä, niin tehdään siihen 3 riviä. Eli jokaiselle riville tulee aina yksi kaveri. Ja kullakin kaverilla on sekä sukunimi että sitten etunimet, joten 2 saraketta tehdään tähän mun hienoon tietorakenteeseen. Lähdetään laittamaan sinne sisältöä ja laitetaan se nyt tuosta noin. Eli riville 0, sarakkeeseen 0. Itse mä nyt käännän tämän, niin laitan se sukunimi sinne ensin. Noin, joo, sori, mä nyt tässä vähän modaan tätä lennosta. Eli siinä on ensimmäisen rivin kaverin tiedot. No sitten toisen rivin kaverin tiedot löytyy siitä, eli rivillä 1, sarakkeessa 0 on lappalainen ja sitten rivillä 1, sarakkeessa 1 on etunimi ja näin jatketaan loppuun asti. Eli siinä nyt tulen manuaalisesti sen sisällön sinne asettaneeksi. Katsotaan debuggerissa, miltä tuo näyttää. F9 breakpointti sinne ja F5 debuggeri käyntiin. Eli kaverit-taulukko sisälsi nyt yksiulotteisesti kaikki, mutta kaverit 2D, niin siellä on 2 riviä ja sitten on ehkä vähän ikään kuin, voisiko sanoa, järjestetymmin nämä asiat, että sukunimi on erillään etunimestä. Monesti kuitenkin erilaisissa sovelluksissa se sukunimi on syytä ottaa erilleen ja käsitellä näitä nimiä omanaan. No laitetaan siihen nyt vaikka seuraavaksi ihan, että miten nämä saadaan käsiteltyä ihan perustulostamisella ja käytetään siihen nyt for each-silmukkaa. For each-silmukkahan oli hyvä siihen, että me käydään koko tietorakenne läpi ja tässä meillä nyt on tämä kaverit 2D-tietorakenne, jota halutaan käydä läpi ja mä käyn sieltä kaikki alkiot läpi ja tulostan ne kaikki alkiot tuohon ruudulle. Tähän kelpaa meille tämä for each silmukkarakenne oikein erinomaisen hyvin. Eli sieltä nyt tulee kaikki omalle rivilleen. No tietysti nyt kiva olisi se, että mä voisin tulostaa sen yhden henkilön aina yhdelle riville, eli ensin sukunimen ja sitten etunimen, ja vasta sen jälkeen laittaa tämän kyseisen nimen perään sitten rivin vaihdon. Ennen kuin mennään siihen, niin pikku hetki. Tästäkin multa puuttuu tuolta mallikoodista. No joo, tehdään näin. Eli me saadaan muutamia informaation palasia nyt talteen tuosta kaverit 2D-taulukosta. Eli ensinnäkin alkioiden lukumäärä. Me saadaan kysymällä kaverit 2D:ltä, että paljonko sun pituus on. Eli tämä on tietysti jo ennestään tuttu tämä length-ominaisuus, mutta se toimii ihan kaiken dimensioisille taulukoille. Tässä matriisin tapauksessa se antaa sitten sieltä sen 6, eikö vaan, eli mulla on 3 kertaa 2, 3 riviä 2 saraketta, joten se on 6, tulostetaan se. Eli kaverit 2D-taulukossa on noin monta alkiota. Siitä peli käyntiin.
Ja tämä on monesti hyödyllinen informaatio, kun käydään taulukkoa läpi. Mutta me saadaan sieltä muutakin. Eli pystysuuntainen pituus voidaan kysyä tältä 2D-taulukolta tämmöisellä metodilla kuin getLength. Ja sinne annetaan sitten argumentiksi se dimension luku. Tämä saattaa kuulostaa nyt vähän oudolta, mutta näin se menee. Eli kaverit 2D, getLength ja sitten 0. Ja se 0 tässä tosiaan tarkoittaa sitä dimensiolukua ja erityisesti tämä 0 tarkoittaa nyt niitä rivejä. Ja kun me puhutaan moniulotteisista taulukoista, niin aina lähdetään sillä, että ensin puhutaan riveistä ja sitten puhutaan sarakkeista ja sitten jos meillä on 3D-taulukko, niin sitten mennään tavallaan sinne vielä niin kuin syvemmälle siinä dimensioiden luvussa. Mutta yhtä kaikki getLength 0 antaa rivien määrän ja tulostetaan se sieltä. Otan tuosta nyt ajan voittamiseksi vähän copypaste. Eli kaverit 2D-matriisissa on noin monta henkilöä. Sehän on se luonteva ilmaisu nytten niille rivien määrälle. Noin, eli siellä on noin monta henkilöä. No tietysti vaakasuuntaiset rivit tai vaakasuuntaiset niin kuin sarakkeet sitten voidaan kysyä myöskin, ja se tapahtuu sitten kysymällä getLength 1. Eli sarakkeiden määrä, kaverit 2D getLength 1, ja näin voidaan sitten tulostaa, että kaverit 2D-matriisissa on tallennettuna kullekin henkilölle noin monta nimeä, eli sieltä se 2 pitäisi tietysti pullahtaa pihalle, mikä tarkoittaa, että jokaisella henkilöllä on sekä sukunimi että myöskin sitten etunimitieto. Noin, laitetaan siihen nyt yksi tuommoinen viiva väliin ja lähdetään sitten tekemään sitä taulukon käsittelyä, eli tulostetaan alkiot siten, että sekä sukunimi ja etunimi kautta etunimet on samalla rivillä. Tämä ei onnistu valitettavasti for each silmukan avulla. Ja tehdään se ihan omassa aliohjelmassaan, eli tulosta taulukko ja argumenttina heitetään sinne se kaverit 2D. Noin. Ja nyt tässä periaatteessa ihan tuttua tavaraa ennestään jo, eli lähdetään public staticilla tekemään uutta aliohjelmaa siihen, ja mikä tämä tulosta taulukko-aliohjelman tyyppi nyt on, eli mikä on sen paluuarvon tyyppi, se on tässä tapauksessa nyt me ei itse asiassa palauteta sieltä mitään arvoa, vaan me yksinkertaisesti vaan tulostetaan se sisältö, ja kun tuossa nimessäkin tuo tulosta-sana on, niin se nyt meille kertoo niin, että tämä on tämmöinen aliohjelma, joka ei palauta mitään. Kaverit 2D on string-matriisi, eli string kaksulotteinen taulukko, ja laitetaan sinne silloin parametrin tyypiksi myöskin tämä kaksulotteista taulukkoa indikoiva tyyppi. Annetaan sille myöskin asianmukainen nimi. Tässä se voisi olla esimerkiksi taulukko. Ja laitetaan sinne nyt jonkunlainen dokumentaatio myöskin mukaan, niin nähdään mitä ollaan tekemässä. Eli tulostetaan alkiot sukunimi ja etunimi. Ja miksi tämä ei onnistu for each-silmukan avulla, niin me emme tiedä for each-silmukassa sitä, että missä kohtaa me olemme menossa siinä silmukassa. Tämä for each-silmukka käy vaan ikään kuin kaikki vaan läpi ja sieltä tulee niitä alkioita ja tulee, mutta emme me tiedä ikään kuin, että olemmeko me jotenkin rivin päässä, alussa, keskellä vai missä. Ja niinpä tämä for each-silmukka rakenne, niin kuin nyt 1000 kerran sen jo sanon, niin soveltuu siihen tilanteeseen, kun me tiedetään, että me käydään kaikki läpi, mutta meillä ei ole välttämättä tietoa, eikä ole tietoa siitä, että missä kohtaa me sitä taulukkoa tai tietorakennetta ollaan menossa. Ja sanon tähän väliin nyt tavallaan sivuhuomiona kautta puolittain perustelun, että miksi tämmöinen for each-rakenne edes on mielekäs, jos me emme tiedä, missä kohtaa me olemme menossa, niin jos me ajatellaan vähän monimutkaisempia tietorakenteita, kuten vaikkapa puurakennetta, jota käydään tarkemmin sitten läpi ihan noilla muilla kursseilla, algoritmeissa ja muissa, mutta puurakennehan voi olla sellainen niin, että meillä on tämmöinen niin kuin juurisolmu, ja sitten meillä on sen juurisolmun alla 0 tai useampia solmuja, vaikka 3 ikään kuin lapsisolmua. Ja sitten näiden 3 lapsisolmun alaisuudessa voi taas olla 0 tai useampia lapsisolmuja. Niin tavallaan tämmöinen puurakenne, joka leviää sinne syvemmälle syvyyksiin, niin siinä ei ole oikeasti kovin paljon merkitystä sillä, että missä niin kuin indeksissä tai missä numerossa tai missä järjestyksessä me ollaan
niitä alkioita käymässä läpi. Pointtihan on se niin, että meidän tarvitsee käydä ne kaikki läpi, jos me vaikka halutaan laskea lapsisolujen summa. Ja tällä tavalla, kun näitä monimutkaisempia tietorakenteita sitten myöhemmillä kursseilla tietojenkäsittelytieteessä niin käytte mahdollisesti, niin siinä tuutte niin kuin törmäämään siihen niin, että sillä järjestyksellä ei itse olekaan niin välttämättä väliä, tai se järjestys ei ole ollenkaan yksikäsitteinen. Tässä meidän tilanteessa Ohjelmat 1-kurssilla, kun me käsitellään näitä hyvin simppeleitä tietorakenteita, niin tietysti on niin kuin ilmeistä, että joku asia on ennen toista, mutta ei tietenkään välttämättä aina niin ole. Mutta okei, se oli nyt vähän niin kuin perusteluna ja pohjustuksena sille, että miksi ylipäätään tämmöinen for each-silmukkarakenne on keksitty. Mutta nyt me käytetään tätä for-rakennetta sen takia, että tässä for-rakenteen avulla me päästään käsittelemään asiaa sillä tavalla, että me tiedetään, että missä kohtaa me ollaan menossa. Sen takia me alustetaan tämmöinen i-muuttuja tänne, joka ensinnäkin selvittää meille, että kuinka monta riviä meillä on. Itse me voitaisiin ottaa tuo niin kuin ihan omaan muuttujaan tänne. Tehdäänpä näin rivejä. Noin, eli taulukko getlength 0 kertoo meille sen, että kuinka monta riviä tässä meillä taulukossa on. Ja pyörähdetään tässä silmukassa niin kauan, kun taulukossa on rivejä. Eli kuinka monta henkilöä meillä siinä onkaan, niin kauan tässä silmukassa pyöritään. No mitä me tässä silmukassa tehdään? Niin me tulostetaan sieltä jokaiselta riviltä kumpikin sarake. Noin, eli tulostetaan taulukon iinnestä rivistä nollas sarake, ja oikeastaan ennen kuin tehdään yhtään tämän enempää, niin tulostetaan ja laitetaan nyt tämä peli jo käyntiin ja katsotaan, että miten tässä käypi. Eli nyt sieltä tulostuu vaan ne nollannet sarakkeet, eli tietenkin vain ne sukunimet, mutta sehän ei meille ihan riitä, eli me halutaan tulostaa siihen vaikkapa välilyöntiperään ja sitten lisäksi myöskin se taulukon innennen sarakkeen ykkösalkio, innennen rivin ykkössarake, nyt menee ihan jo sanatkin tässä aivan sekaisin, eli nyt sieltä saadaan ne kaikki nimet. Eli tämä i nyt meille tietää ja niin kuin informoi meitä koko ajan siinä niin, että missä kohtaa me ollaan sitä taulukkoa menossa ja ikään kuin auttaa meitä läpi käymään sitä taulukkoa nyt tässä meidän tilanteessa oikealla tavalla. Okei. Ja nyt jos vielä hetkeksi pysähdytään tähän ja mietitään, että mitä tässä nyt oikeastaan tapahtui, me voidaan laittaa tonne ihan breakpointtia ja katsoa, että miten tämä silmukka nyt siellä taustalla oikeastaan toimii. Meillä on nyt ohjelma tässä käynnissä ja ollaan siellä rivillä 74 ja mä heitän nyt tuossa yhden kerran step over, niin me nähdään niin, että me saadaan sinne rivejä muuttujen arvoksi nyt se 3. Eli nyt tämä ohjelma tietää, niin tämä ohjelman tila on siinä semmoisessa olotilassa, että siellä se rivejä muuttuu ja nyt tietää, että tässä on 3 riviä. Ja sen takia, kun tämä i lähtee arvosta 0 ja rivejä on 3, niin nyt tämä silmukka muuttuu ja tässä ja silmukka tietää, että kuinka monta kertaa tässä täytyy pyörähtää. No hyvä. Jos mä nyt laitan tuossa step into, niin me päästään toteuttamaan tätä silmukkaa, eli nyt ollaan iin arvossa 0, ja sieltä nyt step overilla sitten tulostan ton asian. Eli siellä riviltä 0, sarakkeesta 0 tulostettiin se Lakanen, ja sitten riviltä 0, sarakkeesta 1 tulostettiin se Antti Jussi. Eli silmukan seurauksena pellin alla siellä tapahtuu tulostus, tuommoinen tulostus, eli taulukko 00 plus taulukko 01. Hyvä. Mennään eteenpäin, eli step intulla käydään kasvattamassa i-muuttujan arvo. I-muuttuja saa arvon 1, kuten näemme täällä debuggerissa, i on nyt 1. No se on pienempää kuin 3, joten tätä silmukan toteutusta jatketaan. Ja mennäänpä step intulla tuohon kohtaan, ja mä nyt step overilla tulostan tämän taulukon seuraavan rivin, ja katsotaan vaikka tuolta debug output, konsolesta, että mitä siellä nyt tulostunut, siellä tulostui se lappalainen, ja palataan, nyt mun pitää palata threads and variablesiin tuolta, okei, eli i on edelleen arvossa 1, ollaan rivillä 85, ja silmukan seurauksena pelin alla tapahtuu seuraavaksi tommonen tulostus, eli taulukko 1,0 plus taulukko 1,1, noin.
Ja näin jatkettaisiin eteenpäin. Mä nyt tuosta meidän ajan voittamiseksi aika nopeasti tämän eteenpäin, eli step overilla tulostetaan ne loputkin jutut. Ja kun i saavuttaa arvon 3, nyt nähdään niin, että i on arvossa 3, niin sehän ei ole pienempää kuin rivejä, jolloin tämän silmukan suorittaminen päättyy siihen ja saavutetaan tämä ohjelman viimeinen sulkurivi ja vielä kerran step overia klikkaamalla, niin päästään takaisin sinne mainiin ja ohjelman suoritus sitten siinä päättyy. Noin. Eli 6-5 rivi on saavutettu ja peli on ohi. Eli laitan tuonne vielä sen viimeisenkin tulostuksen. Eli tämä silmukkarakennehan nyt meille toimii tasan niin kauan, kun meillä on 2 kappaletta sarakkeita tässä meidän taulukossa. Eli jos me nyt oltaisiin sen verran ikäviä tai muokattaisiin tätä meidän ohjelmaa siten niin, että tämä kaverit 2D olisikin sellainen niin, että kaikki nimet ikään kuin laitetaan omiin sarakkeihinsa. Tehdäänpä nyt kaverit 2D2, siihen mä nyt otan tuossa ajan voittamiseksi vähän tuossa noin niin tolleen copypaste, että mä teen Evo 2 tähän ja Evo 2 sinne ja tehdäänkin siihen 3 saraketta, eli Lakanen, Antti Jussi, mutta mulla ei valitettavasti toista nimeä ole ollenkaan, niin silloin tähän mun ikään kuin kakkossarakkeeseen ehkä nyt sitten tulisi tyhjä merkkijono. Se nyt on vähän määrittelykysymys tai sopimuskysymys, mitä tommoisessa tilanteessa nyt sitten tonne laitettaisiin. Mutta Vesalla nyt toinen nimi on, niin laitetaan tuo Tapani sitten sinne kaverit 2DV2 rivin 1 sarake 2 sisällöksi. Noin. No nyt en Jonnen toista nimeä tiedä, jotenka laitetaanpa siihen nyt vaan sitten tyhjä jono. Eli nyt tässä on meillä tilanne, että osa niistä kakkossarakkeen soluista on tyhjiä ja sitten osalla on niitä nimiä siellä. Mutta mitäs jos me nyt tulostettaisiin tämä tulosta taulukko aliohjelmaa käyttämällä, tämä kaverit 2D volume 2. Noin. Ja nähdään niin, että eipä sieltä se Vesan toinen nimi nyt ollenkaan tullutkaan. Eli tämä meidän tulostataulukko nyt on ikään kuin hardkoodattu sillä tavalla niin, että sieltä tulostuu tasan ja vain ainoastaan se ensimmäinen sarake ja toinen sarake. No okei, nyt voisi joku ajatella, no lisätään tänne nyt taulukko I,2, niin saadaan sieltä se seuraavakin sarake esille. No mitäs tää huikuttaa täällä? Tuolla mulla on ylimääräinen sulku, otetaan se pois ja laitetaan se sulku tuonne. Okei, ei ainakaan käännösvirheitä, siitä tulee ohjelma käyntiin, mutta index was out of range, bla bla bla. Eli kun me oltiin tätä ensimmäistä taulukkoa tulostamassa, niin siinähän meillä nyt ei sitten ollutkaan kuin 3 riviä ja 2 saraketta, jotenka emme me voi sitä aliohjelmaa tällä tavalla hardcoodata. Eli palataan nyt takaisinpäin Ctrl-Z:llä ja mietitään, että miten me saataisiin tehtyä tämä silleen, että olipa siinä meidän taulukossa niin monta saraketta kuin vaan on, niin kaikki ne tulostettaisiin. Ja tehdään sitä varten hieman parempi versio tästä aliohjelmasta. Pikku hetki. Tehdään sille ihan oma aliohjelma, niin nähdään vähän niin kuin se kehitys tuohon edelliseen. Tulostetaulukko 2. Se ottaa nyt merkkijonomatriisin. Annetaan sille nimeksi taulukko ja nyt meillä olisi tietysti, se on tulostetaulukko 2. Noin. Tavoite, että ne kaikki mahdolliset sarakkeet, oli niitä sitten 0, 1, 2 tai miljoona saraketta, niin kaikki tulostettaisiin. Hyvä. Tehdään pienet apumuuttujat tähän. Otetaan talteen, että kuinka monta riviä meillä on. Sehän saatiin sillä taulukko getlength 0. Taulukko getlength 0. Otetaan myöskin tietoon, että kuinka monta saraketta meillä on. Int sarakkeita. Ja tämän jälkeen pohditaan ihan hetki, että mitäs me näillä tiedoilla nyt oikeastaan tehdään. Se, mitä me näillä tiedoilla tehdään, on se, että meidän täytyisi sitä taulukkoa käydä ikään kuin alaspäin. Jos nyt tähän tämmöistä jonkunlaista ASCII-grafiikkaa yritän, niin meidän täytyisi käydä sitä taulukkoa ylhäältä alaspäin niin kauan kuin meillä rivejä on. Niin kauan kuin rivejä on. Ja jokaisella rivillä käydä läpi
jokainen sarake niin kauan kuin sarakkeita on. Eli tavallaan sinne oikealle päin sitten jokaisen rivin kohdalla. Miten tämä onnistuu? Niin tässä me tarvitaan tämmöinen jekku kuin kaksinkertainen silmukka rakenne. Eli esimerkiksi for-silmukalla, tämän voi tehdä whileillakin, mutta ei kuitenkaan sillä for eachillä. Niin jokaisella rivillä käydään läpi joka ikinen sarake. Eli nyt tiedän niin, että tämä näyttää varmastikin hieman oudolta, mutta meillä on tässä kaksi sisäkkäistä for-silmukkaa. Ensimmäinen niistä pitää huolen siitä, että tämä i-muuttuja käy läpi kaikki rivit, ja sitten sisempi silmukka käy j-muuttujan avulla läpi kaikki sarakkeet. Okei, no mitä me nyt tällä tehdään, niin me halutaan sieltä tulostaa jokaiselta riviltä, eli taulukon innenneltä riviltä, joka ikinen sarake. Eli varmasti nyt vähän semmoisen kryptisen näköinen rivi, mutta taulukko i.j. Tällä tavalla voidaan joka ikinen alkio sieltä tulostaa. Laitetaanpa tässä kohtaa ohjelma käyntiin, mutta laitan tuonne vielä yhden tulostuksen. Haluamme kuitenkin tulostaa kaikki nimet, ei pelkästään ensimmäistä etunimeä. Noin. Niin nähdään tuolla konsoliikkunassa sitten, että missä mennään. Okei, mutta nyt me saatiin oikeastaan sama tilanne tässä kuin mitä meillä siinä for each-silmukassa tehtiin, ja sinänsä nyt tilanne ei ole kovin kummonen, eli siellä on kukin alkio omalla rivillään ja perässä on rivin vaihto, ja tuolla kaiken lisäksi tuommoinen ruma tyhjä rivi, kun Antti Jussin kohdalla ei sitä toista nimeä siellä ollutkaan. Eli tämä ei nyt ihan vielä meille auttanut tässä etenemään, mutta entä jos me teemmekin niin, että otamme tämän linein tästä pois ja tulostamme vaan console writeilla aina sen alkion, ja katsotaan mikä lopputulema tässä nyt olisi. No lopputulema on se, että kaikki tulee peräjälkeen, eli tuohon kohtaan pitäisi laittaa breikki, tuohon kohtaan pitäisi laittaa breikki ja tietysti jonnenkin perään rivinvaihto vielä. Mutta nythän me tiedetään niin, että kun me on tämä silmukka käyty läpi, niin juuri tuossa kohtaa olemme käyneet läpi yhden rivin kaikki sarakkeet. Ja näin ollen olemme valmiina laittamaan rivinvaihdon, eli sanomaan console.writeLine, mikä tulostaa pelkästään rivinvaihdon eikä mitään muuta. No nyt meillä on vielä siinä sellainen kauneusvirhe, että sinne voisi laittaa tietysti aina solun tai alkion perään yhden välilyönnin, niin tulee noin nimet sitten erilleen välilyönnillä erotettuina, niin laitetaan sinne yksi välilyönti perään. Eli tämmöisen suht kovan työn jälkeen nyt saatiin sitten kaikki nimet nyt omille riveille, ja nythän meillä tässä voisi olla tietysti se tilanne, että tämä taulukko voisi olla kuinka pitkä vaan, sekä rivisuunnassa, mutta myöskin sarakesuunnassa, kuinka suuri vaan, ja tämä tulostataulukko 2 pitäisi huolta siitä, että kaikki rivit ja kaikki sarakkeet tulee käytyä. Eli siinä mielessä suhteellisen lyhyt koodi, ja jos tämä nyt joku ei näistä suluista tykkää, suosittelen niitä käyttämään, mutta että tuolla tavalla niitä voisi vielä jopa tuosta vähän karsia, ja sais koodia lyhkäisemmäksi, en suosittele. Enpäs muuta. Otanpa takaisin sanani, eli kyllä sinne ne sulut itse asiassa tarvitaan, koska toi WriteLine tosissaan, Joo, eli tämähän itse asiassa meneekin muuten tuonne vasempaan reunaan, nythän sen tajusinkin, eli tuosta jos uudelleen muotoillaan tämä, niin tähän ei itse asiassa mennytkään ihan niin helposti. Antaapa nyt ne sulkuja olla. No niin, hyvä. Siinä ollaan käytetty nytten i-muuttujaa ilmaisemaan rivejä ja j-muuttujaa ilmaisemaan saraket, ja tämä on semmoinen aika tyypillinen tapa näiden matriisien tapauksessa toimia. Ohjelmoijat monesti haluavat ilmaista nimenomaan sitä rivi-indeksiä tällä i-llä ja sarakeindeksiä j-llä. Joskus voi olla mielekästä esimerkiksi pelien tapauksessa käyttää rivi-indeksinä y-tä ja sitten sarakeindeksinä x, koska y-koordinaattihan kasvaa tavallaan ylös-alas suunnassa ja sitten x vastaavasti vaakasuunnassa, mutta antaa nyt niiden olla tolleen i ja j. Ja kello näyttää 11.14, me voitaisiin pieni hetki, mä tarkistan tuosta
Joo, eli me voitaisiin katsoa vähän nyt sitten seuraavaksi, että miten näitä matriiseja nyt loppujen lopuksi tuolla Jypelin puolella hyödynnetään. Eli tässähän nyt tietysti tämä esimerkki on tämmöinen hyvin synteettinen ja voisi sanoa jopa teennäinen, mutta että siellä Jypelin järjestelmissä niin tuolla matriisilla on aika isokin merkitys niin kuin tuolla pelimaailmassa tietysti muutenkin, kun tehdään 2D-maailmoja, missä liikutaan ylös, alas ja sivulle suunnassa, niin tietysti meillä on aina nämä X- ja Y-komponentit, eli voidaan ajatella niin, että semmoiset matriisit ovat varsin keskeisessä roolissa. Ja lähdetään nyt tämmöistä pientä tasohyppelypeliä, tai no pientä peliä kuitenkin tähän hahmottelemaan, ja ehkä mä voisin nyt näyttää tuossa, että minkälaista olin niin kuin ajatellut tähän tehdä. Mä voisin sen valmiin pelimallin tuohon ottaa, ihan pieni hetki. Koitetaan. Eli tässä olisi tämmöinen pieni peli, jossa voi liikkua ja pelaaja voi heittää jotakin ja panokset voi tuhota noita pelaajia, ja näköjään nuo vihutkin tuolta voi innokkaasti sitten ampuilla sieltä menemään. Otetaan tuosta vähän isommaksi, eli tässä mulla on pelaajahahmo, joka voi liikkua ja näköjään sieltä ääniäkin tulee, että ehkä ette niitä nyt kuule, mutta sitten pelaaja voi näköjään aikamoisella sarjatuleella laittaa menemään omia heitettäviä möhkäleitään sieltä, ja jos mä nyt tästä sitten heitän noita möhkäleitä, niin sitten nuo vihut sieltä tuhoutuu. Eli kuten huomaatte, että on tosi pelottava peli ja nuo vihutkin ovat aika pelottavan näköisiä, sen takia tämän pelin nimi on pelottava peli. Tässä pystyy keräämään noita kappaleita ja näköjään, jos riittävän monta kertaa nuo vihut minuun osuvat, niin sitten peli päättyy siihen ja vihut jatkavat tuossa hieman elämäänsä vielä eteenpäin. Ja niillä näköjään vähän tuommoista tekoälyn poikastakin siinä tehtynä, että ne osaavat tuossa tason päällä tulleen mukavasti liikkua. Eli tässä nyt vähän kokeillaan noita eri ominaisuuksia Jypelistä, mutta sitten hyödynnetään myöskin noita kaksulotteisia taulukoita. Niin koitetaan, että saadaanko tehtyä jotakin ton tapasta ja lähdetään sinne hahmottelemaan pelottavaa peliä. Eli ensinnäkin niin lähdetään silleen liikkeelle, että meillä voisi olla siellä itse asiassa mä tein tämän nyt väärään projektin malliin. Ehkä mä voisin tehdä sen loppujen lopuksi siihen tasohyppelyn malliin. Minäpä teen nyt niin, että minä poistan tämän ihan delete-painiketta painamalla, poistan tämän projektin. Ja täällä on tämmöinen kuin delete project folder, niin se poistaa kaikki tiedostotkin, mitä tuossa tuli tehtyä. Ja tehdään uusi add new project ja tasohyppelypeli. Sehän täältä Jypelistä valmiina löytyy tämmöinen, siinä on pikkuisen valmista koodia, niin siinä mielessä helpottaa vähän sitä tekemistä. Noin, ja se on aktivoitu. Eli täällä content-kansion sisällä meillä on muutama valmis tiedosto, eli siellä on kenttä, maalinorsu, tähti. Jos me vaikkapa nyt tuota norsua katsotaan sieltä, niin silloin on pelaajan kuva ja sitten tuommoisten kerättävien esineiden kuva. Mutta sitten tässä kenttätiedostossa meillä on valmis tämmöinen kenttämatriisi. Ja jos mä nyt pikkusen laitan tässä näitä muita tiedostoja kiinni, niin me päästään tuonne pelikoodiin ja laitetaan se käyntiin. Niin me nähdään, että miten se kenttämatriisi sitten aiheuttaa meille tämän ikään kuin tämän näkyvän pelialueen tänne, ja me päästään näitä peliolentoja sitten täältä keräilemään. Ja nyt tätä matriisia muokkaamalla sitten me periaatteessa pystytään sitä kenttäoliotakin tai näkyvää kenttää muokkaamaan. Jos mä nyt laittaisin tuonne vaikka pari tähteä lisää, niin silloin niitä kerättäviä kapistuksia pitäisi siellä olla enemmän. Ja tätä matriisia nyt ei tietysti, tai matriisin käsittelyä ei tarvitse itse tehdä, se tehdään siellä Jypelin taustalla, mutta semmoinen car-matriisi siinä kuitenkin nyt on. Jostain syystä mä tuolta pystyn pienentämään tuota paneelia. No niin, mutta lähdetään nyt tekemään tähän peliin vähän sisältöä ja katsotaan, mitä sieltä nyt ensimmäisenä tehtäisiin. Ehkä mä voisin nyt ihan aluksi mitähän mä olin tähän ajatellut ekaksi. Tehdään sinne nyt vaikka ihan ekana ne kuvat. Lähdetään nyt vaikka tästä visuaalisesta puolesta liikkeelle. Eli visuaalisen puolen ominaisuudet ja kuvat laitetaan tänne content-kansioon. Ja mulla nyt oli sinne valmiiksi tehtynä 1000 tunnin työn seurauksena tosi monta hienoa kuvaa, niin mä voisin ne kaikki nyt tänne raahata. Mä nyt raahaan ne tuolta resurssien hallinnasta, nuo tiedostot vaan tähän content-kansion päälle, ja silloin tämä
Rideri ilmoittaa, että you're about to move blah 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 files, niin sitten itse mä en halua niitä muuten muuvata, vaan mä haluan ne sinne lisätä. Mitenkäs se muuten se lisääminen tapahtuu? Voi ei. Pitääkö mun kopipasteeni tuolla resurssia hallinnassa? Katsotaan. Tämä ei mennytkään nyt ihan niin yksinkertaisesti kuin mä kuvittelin. Mun pitää varmaan sanoa, että add existing item, niin sillä tavalla mä saan lisättyä tiedoston, joka mulla jo tuolla mun järjestelmässä on. Ja mä nyt laitan tuosta näytön piilon, koska mä en nyt välitä näyttää kaikkia mun tiedostojani, mutta mä olen joka tapauksessa siinä nyt niitä tehnyt. Ja mä nyt haen tässä ne täällä mun tiedostojärjestelmässä, klikkailen tuolta bla bla bla, esimerkit, joo, luento 4.13 tuolta ja sitten content-kansio, ja valitsen nyt tässä vaan raahaamalla kaikki ne tiedostot, jotka haluan. Ehkä nyt voin laittaa tuosta näkyville. Eli tuossa mulla nyt on monta tiedostoa, ja tuota kenttää mä en vielä sinne ota, mutta nämä muut, mitä mulla nyt on tehtynä siinä, niin ne mä klikkaan tuosta näkyville tai lisään ne. Ja nyt ne sanoo toi rideri, että haluatko lisätä, siirtää, bla bla bla, ja mä haluan nyt kopioida nämä tiedostot, eli ne oli mulla jossain piirrettynä jo ison työn tuloksena jonnekin paikkaan siellä mun tietokoneella, ja nyt mä kopioin ne tänne contenttiin. Eli tässä nyt sun täytyy olla sitten tarkka, että kun sä kopioit ne tänne content-kansioon, niin siellä ne kopioversiot ovat nyt niitä, joita käsitellään sitten siitä eteenpäin. Eli jos sä muokkaat sitä kuvaa tai teet siihen content-tiedostoon jotain muutoksia, niin sun pitää tehdä se nimenomaan täällä content-kansiossa. Hyvä. No nyt add, ja sitten, nyt mä katson, että mites, eli täällä on mulla nyt useampi niminen, okei. Vitsi, kun on nyt vähän huonoa valmistautumista tässä, eli otetaan nuo nanit itse sieltä pois. Otetaan ne kuitenkin sieltä pois. Eli nyt mulla on täällä useampi tiedosto, ja nämä pitää vielä lisätä sinne käännettävien tiedostojen joukkoon sanomalla build copy to output directory ja copy always. Eli vielä kerran valituille tiedostolle hiiren oikea properties ja sen jälkeen copy to output directory ja copy always, niin sillä tavalla ne menee myöskin sinne bin-kansioon, jossa se käännettävä exe-tiedosto sitten loppujen lopuksi on, muuten tämä peli ei toimi. Kenttämatriisin oletuskoko, siis sillä varmaan on jokin oletuskoko, mutta se voidaan määritellä sillä tavalla, että kun se pelitiedosto, tämä TXT-kenttämatriisi sitten tehdään, niin täällä pelikoodissa sitten sanotaan noille peliruuduille jokin koko, ja sitten täällä tilemapin execute-kohdassa sanotaan, että kuinka iso se ruudu nyt sitten loppujen lopuksi on siinä meidän pelinäkymässä, ja sen seurauksena automaattisesti määrittyy myöskin tämän levelin koko, eli tämän koko pelialueen reunojen sijainnit. Eli jos mä tekisin isomman tästä mun pelialueesta täällä TXT-tiedostossa, laittaisin sinne vaikka vähän enemmän tyhjää vielä tai enemmän näitä tasoja, niin silloin tämä execute-koodikomento kyllä automaattisesti osaisi siitä pelistä tehdä sitten oikean kokoisen, eli nyt se vaan niin kuin kasvaa tuonne ylöspäin. Tein tästä vähän liian vaikeaa, mä en pääse mun skilleillä varmaan tässä nyt nousemaan ylöspäin, mutta joo, se niin kuin kasvaisi tuonne ylöspäin, ja ikkunaa venyttämällä mä saisin sen myöskin näkymään tuonne. Mutta tällä tavalla voi niin kuin tehdä sitten, jos haluaa, niin sellaisia pelejä, jotka ikään kuin kasvaa sinne ylöspäin, ja pelaajan pitäisi vaikka pomppia sinne ylöspäin ilman, että hän näkee koko kenttää oletuksena. Että silleen niitä semmoisia jumperpelejä meillä monesti onkin tehty, missä pitää sinne ylöspäin päästä pomppimaan. Mutta mä poistan tuosta nyt muutaman rivin, niin saahan se vähän pienemmäksi tehtyä. Et silleen toi execute-toiminto tekee sen automaattisesti tämän kentän koon asettelun. Hyvä. No joo, mutta mulla oli nyt itse asiassa tehty vähän hienompi kenttä sinne, niin minäpä otan nyt tämän kenttä 1.txt auki, ja mä vielä kerran avaan sen mun valmiiksi tehdyn tiedoston. Pieni hetki. Mä avaan sen nyt tuohon Visual Studio Codeen. No niin, eli siinä mulla on kenttä TXT, ja täällä on nyt ensinnäkin pelaajan
paikka tai pelaajan aloituspiste merkattu tämmöisellä P-kirjaimella, ja sitten mulla on muutama kerättävä esine tuolla tähtimerkinnöillä kirjoitettuna, ja sitten on tämmöisiä merkintöjä 543, palataan niihin kohta, mutta ne ovat niiden vihujen sijainteja. Sitten mulla on M, joka on maali, eli nyt mä otan tämän tästä kopiona ja vien sen sinne luennon kenttä1.txt ja pasteen sen tähän sanomalla Ctrl-A, Ctrl-V tai Macillä Command-A, Command-V. Eli nyt se tuli pastettua se tiedosto siihen ja tallennetaan ja katsotaan, että toimiiko tämä. Ja periaatteessa toimii, mutta mun tasot ja pelaaja ei vielä näy siellä. Eli nyt mä muutin sitä pelaajan koodia, sehän oli siinä jotakin muuta siinä alkuperäisessä tekstitiedostossa, mutta nyt mulla on täällä P ja sitten nämä tasot on T-kirjaimella merkitty. Eli nyt mun täytyy palata sinne pelin puolelle ja sitten sanoa, että minkälaisia nämä kirjaimet on, mihin niitä olioiden luontitoimintoja sitten kytketään. Eli mä en nyt turhan tarkasti käy läpi, että mitä tämä teknisesti tarkoittaa tämä tilemap-hässäkkä tässä, mutta tämän avulla voidaan näitä tämmöisiä kaksulotteisia valmiita kenttätiedostoja sitten käyttää siten, että siinä kenttätiedostossa oleva tietty merkki tarkoittaa jonkin tietyn aliohjelman kutsumista. Ja mulla siinä nyt ne T-merkinnät tarkoitti, pienet T tarkoitti niitä tasojen lisäämistä, eli mulla täytyy sitten tässä mun ohjelmassa olla tällainen lisätaso, ja se löytyykin täältä. Ja tässä on 3 parametria, vektor paikka, doble leveys, korkeus, ja nämä ovat sitten tavallaan sieltä Jypeli-kirjaston puolelta tulevia vaatimuksia, että tämmöisellä luontimetodilla täytyy olla paikkaleveys ja korkeus, eli sen avulla se voidaan laittaa se palikka oikeaan sijaintiin ja oikean kokoiseksi. No siinä tehdään nyt vaan perusfysiikka, laitetaan se paikalleen ja väriksi vihreä. No sitten mulla oli se pelaajan lisääminen oli sillä P:llä ja tähden lisääminen tähdellä ja maalikin siellä oli, mutta ei tehdä sitä vielä. Laitetaan tuosta nyt pelikäyntiin, katsotaan, että saadaanko se nyt lisätty. Eli nyt se kenttä pitäisi näyttää siltä kuin mitä siinä meidän kenttätiedostossakin oli, ja tämä kaiketi pitäisi olla sellainen, että tämä pääsee oikeastikin liikkumaan. Taitaa päästä. Tämä on ehkä vähän vaikeampi kuin se alkuperäinen noin. No tuonne ei kyllä taida päästä, vai pääseekö? Ei. Tuohon tarvii ehkä jonkun lisää rampin vielä, millä päästään hyppäämään tuonne ylös. Onko jossain määritelty noiden kuvion koot, tuonne content-kansioon voi tuoda, ja se on ihan hyvä pointti, eli nyt mä olen tässä määritellyt nämä kuvat sillä tavalla, että vaikkapa tämä taso.png on tällainen neliönmuotoinen, eli nyt on niin kuin tosi tärkeää huomata niin, että tämä mun ruudun koko on jotakin, ja sitten mä täällä executeissa sanon, että paljonko tämmöisen yksittäisen tiilen koko on leveydessä ja korkeudessa, ja nyt se on 40-40, eli kuvasuhteeltaan 1:1, ja sen takia tämän mun kuvan, tai tekstuuri, jonka mä isken siihen aina sille kullekin tasolle, niin sen täytyy olla sitten vastaavan kuvasuhteen muotoinen. Eli jos mä nyt tästä tekisin semmoisen venytetyn suorakaiteen, niin toi execute-komento niin tumppaa sen kuitenkin neliön muotoiseksi. Eli siinä pitää olla sitten tarkka. No se taso ei vielä tullut tekstuuriksi, niin laitetaan se taso.image on load image, ja siellä mulla nyt on se taso.png, niin laitetaan siihen lainausmerkkien sisään taso ilman, vai pitikö se PNG muuten laittaa, se nyt mä en itse asiassa muistanut, ei näköjään tarvinnut, eli ilman PNGtä se menee. Eli tällä tavalla niistä ei sitten tule litistettyjä niistä kuvista, kun se kuvasuhde matchaa siihen. Ehkä kannattaa ajatella niin, että tekee kaikista neliöitä, niin se on varmaan se kaikkein helpoin tapa edetä. Ja mulla oli sille ukkelillekin muuten joku hieno tuossa. Joo, tää on tosi hieno ukkeli. Laitetaan pelaajalle vähän parempi kuva. Pelaajan kuva. Eli täällä mulla on pelaaja 1 image näköjään määritelty tuolta muuttujan kautta. Eli mennään tuonne pelaaja 1 kuva muuttujaan ja painan tuossa F12, niin mä pääsen hyppäämään suoraan sinne, missä se pelaajan kuva on määritelty. Ja laitetaan siihen nyt se ukkeli.png. Se näköjään toimii ilman PNGtä ja PNGn kanssa, niin olkoon nyt sitten PNGn kanssa. Noin, nyt siellä on tosi hieno kuva. Mutta nyt tästä päästään eteenpäin. Meillä on pikkusen vielä aikaa, niin ehkä me voitaisiin tähän nyt laittaa vähän lisää ominaisuuksia. Eli katson, että mitä me kerettäisiin tässä tekemään. Ehkä me ei keretä Minulla oli ajatuksena nyt tässä jatkaa tätä sillä tavalla niin, että tehdään tuohon
siihen tasoon nytten, tai tähän kenttäkuvioon viitatakseni, niin nyt nämä vihut sillä tavalla niin, että ne liikkuvat täällä tason päällä. Me tarvitaan siihen hieman semmoista hyvin alkeellista tekoälyä, tämmöistä reittilogiikkaa tai reitin kulkulogiikkaa, mutta ehkä me jätetään kuitenkin se huomiselle, koska on sen verran vähän aikaa tuossa, niin ei mennä siihen. Eli nyt mä kommitoin tämän projektin, tässä mulla on siellä useampi kuva, myöskin musiikkitiedostoja tai ääniefektejä, ja sitten tämä kenttäkin on muokattu, niin mä kommitoin tämän sinne luennon 13 koodeihin, ja itse asiassa tehdään niin, että päätellään tällä kertaa tämä luento tähän, jatketaan pelottavan pelin tekemistä huomenna, niin ei säikytetä teitä vielä tänään liikaa. Kiitoksia mukanaolosta, nähdään huomenna luonnolla 10.15. Moikka!